Moikka! Mä täällä vielä katselen, että toimiiko tää mun hieno laite vai ei, mutta lähti se toimimaan. Tää on siis kaukosäädin tähän puhelimen videoon. Tänään on lokakuun 20. päivä vuonna 2021. Ja tänään on 7 vuotta siitä, kello on nyt 4:30 tässä iltapäivällä, niin aika pian tulee ihan kellolleensakin 7 vuotta siitä, kun meillä alkoi täällä kotona ensimmäinen Young Livingin tuoteesittely. Mun sponsori ja hänen sponsorinsa tuli pitää sitä meille. Ja mä olin ollut aika vastahankaan sitä asiaa, koska mä olin ollut monessa verkostomarkkinointiyrityksessä mukana jo vuodesta 1993, kohan vissiinkin niin kai, vai 92, jotakin sitä luokkaa. Ja olin sitä mieltä, että tää on niin nähty tää juttu, että ei enää tämmöistä mulle, kiitos. Ja mutta onneksi sitten tytöt oli sitkeitä ja vaan halusi, että he haluaisi tulla pitämään tämmöisen illan ja esittelemään näitä tuotteita. Ja mä sanoin, että kyllähän mä nyt sitten voin sen tietysti pitää, mutta älkää mua houkutelko mihinkään mukaan tämmöiseen juttuun, että tää ei ole mun juttuni enää. Mutta toisin kävi, niin kuin monta kertaa mun jutuissa muutenkin. Tilasin silloin sellaisen Young Livingin aloituspakkauksen, missä oli 12 eteeristä öljyä ja sitten siinä oli diffuuseri. Tuossa takana mulla pöhöttää yksi diffuuseri. Se ei ollut toive, mutta se oli vähän erilainen, mutta samalla systeemillä, eli tuommoinen kylmä höyrystin. Ja sitten siinä oli vähän muutakin mukana siinä paketissa ja sitten tilasin muutaman eteerisen öljyn vielä niiden lisäksi. Ja saman tien liityin myöskin sitten semmoiseksi kuukausitilaajaksi. Se on vähän niin kuin semmoinen kanta-asiakasohjelma, että siitä saa sitten etuja pikkusen enemmän kuin siinä on mukana. Ja koska mä kuulin niistä tuotteista, mä kuulin siitä, että niissä ei ole synteettisiä kemikaaleja ja hajusteita. Mä olin ollut jo pitkään silloin, varmaan 15 vuotta siinä vaiheessa, niin hyvin hajusteyliherkkä. Ja enkä voinut käyttää sellaisia tuotteita, missä oli hajusteita. Sitten mä vähän mietin näitä öljyjäkin, kun ne tuoksui tosi vahvalle, että voinko käyttää niitä, koska se tuoksuyliherkkyys oli niin semmoinen paha mulla. Ja sen jälkeen sitten, kun mä hoksasin sen illan aikana, että ei ne tuottanut mulle mitään ongelmaa, ne tuoksut, niin mä hoksasin sitten siinä aika pian siinä, että nyt onkin niin, että mä oon niille synteettisille tuoksuille yliherkkä, enkä tämmöisille luonnontuotteille ja luonnontuoksuille. Ja mä käytin niitä tuotteita sitten pitkään itsekseni. Ja täällä kotona meillä Antti myös rupesi käyttämään hyvin nopeasti noita öljyjä. Mutta sitten ruvettiin myöskin kasvattaa sitä meidän tuotevalikoimaa, eli otettiin sitten kaikki kodinpuhdistusaineet Young Livingiltä ja hygieniatuotteet ja ravintolisiä, mitkä on ihan huikeita. Siksi, että niissä on eteeriset öljyt mukana, niin niiden biosaatavuus on ihan eri luokkaa kuin monien muiden. Ja sitten tuli mineraalimeikitkin tuli jossain kohtaa. Ihohoitotuotteet, kaikki nämä mitä Young Livingiltä saa, siis sehän on sellainen yritys, miltä saa kaikki nämä tämmöiset kodin tuotteet, melkein kaikki, ei tarvitse kaupasta mitään tämmöistä kosmetiikkaa ostaa eikä tämmöisiä tuotteita. Ja sitten huomattiin myöskin, että noi öljyt kyllä rupesi vaikuttaa aika paljon myöskin tunnepuolelle ja tasapainottaa ja tuomaan semmoista hyvää oloa ja rauhallista tasapainosta eloa. Ja siinä kävi sitten kyllä niin, että sain silloin heti ensimmäisenä iltanakin myöskin niin sanottuja tiimiläisiä itselleni. Siinä vaiheessa mä en vielä mitään semmoisista asiasta oikein ymmärtänyt siinä kohtaa, että mitä se nyt tässä yrityksessä tarkoittaa. Toki muuten ymmärsin, koska olin ollut verkostomarkkinoinnissa mukana, mutta
Mutta en ollut koskaan niissä muissa yrityksissä osannut rakentaa sitä tiimiä, enkä saanut sitä puolta onnistumaan. Olin aina myynyt paljon tuotteita, mutta tässähän yrityksessä nyt sitten ei myydä välttämättä suoraan asiakkaille niitä, vaan jokainen ostaa ne tuotteensa itse mitä haluaa. Ja sitten ollaan apuna ja jeesataan jokaista siinä, mitä kukin haluaa. Haluaako olla tuotteiden käyttäjä tai haluaako sitten tehdä myöskin liiketoimintaa, koska sitäkin voi tehdä. Sitähän mä kamppailin vähän vastaan, että mä en rupea semmoista tekemään, mutta sitten mä pääsin sellaiselle tietylle tasolle tässä jutussa ja vähän niin kuin huomaamatta ja hoksasin, että nyt mä saankin tästä jo palkkioitakin mun tilille. Tulee rahaa, että pitäisikö mun nyt sitten kuitenkin vähän katsoa, että mikä juttu tää on. Ja niinhän mä sitten rupesin sitä vähän funtsailemaan ja jossain kohtaa sitten mä ajattelin, että mun haave on se, että mä tienaisin tästä sen verran, että Antti voisi jäädä pois töistä ennen eläkeikää. Siihen oli aikaa sitten silloin, olisikohan ollut vielä 4 vuotta. Ja se toteutui sitten nyt 3 vuotta sitten. Eli hän jäi sitten 2 vuotta aikaisemmin pääsi pois töistä, kun mitä olisi eläkeikä ollut siinä sitten vielä tulollansa. Ja se oli aika hieno tunne, että me pärjättiin sitten näillä tuloilla jo. Ja tämä on ollut niin huikea matka, että en mä olisi voinut kuvitella tällaista niin kuin koskaan kokevani. Mä oon päässyt näkemään Utahissa, mä oon ollut jo 1 palkintomatkalla ja 1 itse kustannetulla matkalla siellä Young Livingin farmeilla ja pääkonttorilla ja näin sen uudenkin pääkonttorin tässä 2 vuotta sitten. Sain olla yrityksen 25-vuotisjuhlissa Utahissa siellä 35 000 henkilön eessä Suomen lipunkantajana siellä avajaisissa. Sain siis edustaa Suomea siellä ja olen ollut Kroatiassa farmeilla ja koulutuksissa ja tislaamoissa ja Ranskassa laventelin sadonkorjuumatkalla ja nähnyt sen, miten nämä kasvit kasvatetaan ja miten ne korjataan ja miten ne tislataan ja että se toiminta on juuri sellaista kuin meille kerrotaan. En ole yhtään tällaista yritystä vielä niin kuin muita törmännyt, jonka kaikki nämä tällaiset toiminnat olisi näin avoimia ja läpinäkyviä. Ja se on aika huikea tunne, se on turvallista tehdä silloin työtä tämmöisessä yrityksessä. Tai en voi sanoa, että tehdään työtä tämmöisessä yrityksessä, vaan tämän yrityksen kanssa. Ja se on aika hienoa, että yrittäjänä saan tehdä töitä niin, että mun ei tarvi mistään muusta asiasta huolehtia kuin omasta kirjanpidostani periaatteessa. Yritys järjestää kaikki ne tuotteet, se järjestää varastoinnit, se järjestää kuljetukset, se järjestää kaiken. Ja mä vaan teen tätä ja vien näitä hyvinvointia, tuotteita ja kerron näistä eteenpäin ihmisille ilman, että mun täytyy huolehtia tuollaisista asioista. Ja koska nämä on hyvinvointituotteita, niin mikä sen parempi tässä maailmantilanteessa, kun kertoo ihmisille, että miten sä voit pitää huolta sun hyvinvoinnistasi, miten sä voit vähentää sun käyttämiä synteettisiä kemikaaleja, miten sä voit auttaa meidän luontoa pysymään puhtaana. Ja koska tässä ei ole minkään näköisiä pakkoja, niin tämä on tosi turvallinen yritys lähteä kokeilemaan näiden tuotteita tai sitten jopa sitä liiketoimintaa. Se voi olla kansainvälistä liiketoimintaa, se voi olla isoa tai pientä tai se voi olla sellaista, että sä saat omat tuotteet maksettua. Se on ihan susta itsestä kiinni. Mutta voin sanoa, että meillä ollaan kyllä tyytyväisiä tähän ja en vaihtaisi pois enää. Jokaisessa työssä on omat päivänsä ja omat haasteensa ja eikä tätäkään voi sanoa, että tämä on mitään helppoa työtä. Verkostomarkkinointi on vielä aika lailla työlästäkin siinä mielessä, että meillä on paljon vielä ihmisillä ennakkoasenteita verkostomarkkinointia kohtaan, koska joskus on saanut huonon maineen tämä ala, niin se näkyy valitettavasti vieläkin aina joskus. Mutta pikkuhiljaa tämä paranee kaiken aikaa ja kun
kun me, jotka tätä tehdään työksemme, niin tehdään sitä asiallisesti ja fiksusti, niin mainekin paranee. Mutta tänään siis vietetään meillä 7-vuotisjuhlapäivää Young Livingiläisinä. Ja kyllä mä suosittelen, että tussakin kokeilee. Mä jeesaan kyllä alkuunsa ja siinä matkan varrella ja on mukana ja autan ja opastan, että mitä tämä tarkoittaa. Ja voin myöskin pohtia sun kanssa sitä, että mikä on se tuote tai tuotteet, millä sä voit lähteä kokeilemaan näitä puhtaita, tämmöistä kemikaalittomampaa elämää ja mitkä on sun mahdolliset haasteet tai muut toiveet, mitä sä toivoisit, että mitä sä haluaisit kokeilla ja mitä sä haluaisit nähdä. Mutta tervetuloa Young Livingiläiseksi ja laitapa mulle viestiä, jos asia kiinnostaa, niin kerron lisää omia kokemuksiani ja mitä mä oon oppinut ja oivaltanut tässä matkalla. Ja jos sä haluat mennä suoraan sieltä Young Livingin sivuilta tekemään ostoksia, niin osoite on www.youngliving.com ja siellä sitten kysytään jossakin kohtaa, missä täytetään niitä omia tietoja siellä, niin kysytään, että suositteliko tätä sulle joku ja onko sulla hänen jäsennumero, niin laita siihen, että kyllä on jäsennumero ja sitten laita niihin molempiin kohtiin, siinä on sekä suosittelija että sponsorikohta, laita niihin numero 2165277. 2165277. Terveisiä tältä kohtaa matkaa.